Remo täällä ja nyt jatketaan Oilersin johdossarjaa sen neljännellä jaksolla, jossa edetään varaustilaisuuden vapaiden pelaajan markkinoiden off-seasonin kautta harjoituskaudelle ja siitä sitten kauden alkuun. Olettavasti näin. Mä vähän muokkasin toimintabudjettia tähän alkuun mainostukselle vähän lisää, koska mä en tiedä vielä, että miten tää mainostus niinku toimii, että kai se mainonta on niinku vähän niinku kesken tässä, vaan kun tuossa näkyy toi vähintään jotain, niin se meinaa sitä, että se menee sen vähimmäismäärän yli sitten jossain vaiheessa kuitenkin, että olettaisin näin. Joten siltä pohjalta voisi sitten lähteä kohti hiljalleen tuota varaustilaisuutta, kun täällä on kuitenkin asetukset on kunnossa, joo, nää on kunnossa, 4-4, joo, ja areenan taso ylläpidon niille kolmelle jutulle ei voi tehdä mitään, kun budjettia ei ole. Ja palkinnoita katsottiin jo viime videossa, ja nyt sitten vaan tästä kalenteriin hiljalleen. Ja edetään sitten sinne varaustilaisuutta edeltävään päivään pikkuhiljaa, ja katsellaan, että no niin, palkkakatto nousi vaan, oliko se nyt millillä? No okei, no sekin on ihan ok sitten. Pelaajan palkan alarajakin on ihan jännä, että sekin on kiva tietää tässä. Puhuopin kemia 53 aika brutaala. Ja fanien tyytyväisyyskin. No, kai se tässä ei oo totta. Aha. Okei, nyt Nolan Patrickiin meni sitten ainakin mahdollisuudet tossa. Elikkä mulla on 2 ja 8. Mä en oikein tiedä, olisinko mä edes halunnut sitä ykköstä. Niin mä olisin varmaan treidannut sen pois, kun en mä niin kuin olisi siellä Nolan Patrickille tehnyt niin kuin sinänsä mitään. Mm-hmm. No, Burrows nyt ainakin, niin no, silloin olisi sopimus loppunut kuitenkin, mutta no, eipä tässä sitten kai mitään se ihmeellistä. Otetaan täältä kaikki. Ja mä en tiedä, onko tää niin kuin jotenkin semmoinen arpoutunut juttu, että ketkä kaikki menee eläkkeelle ja ketkä kaikki ei. Miksi tästä niin kuin voisi nähdä sitä ikää suoraan? Se olisi kiva katsoa, mutta kun katsoo näitä ikiä täällä, niin 39, 40, 38. Kyllä täällä hirveällä prosentilla näitä, kato joku Justin Williamskin jo 35:nä lähti. Ja katsoo näitä ikiä, niin kyllä se on se 35 on jo tässä Martin Erratinkin kohdalla jo nähtävästi, niin alkaa olla semmoinen raja, että no joo, kyllä se varmaan sitä iästäkin riippuu, mutta tässä niin Kruunval 88 kokonaisuudessa 36 lähtee siitä. No hyvä, että täällä ei nyt vieläkään ole tullut noita, no siinä on Horton, mutta kun se on niin huono, niin sen ymmärtää. Mut muuten, niin kai se on se joku 35 sitten, että jos on hyvä pelaaja, niin ei se kai sitä ennen kuitenkaan sitten eläköidy. Kun nyt ollaan nollan kohdalla, niin miksi tässä on McKenzie 82, tuossa on Lombardi 0? Häh? Vaikka tässä on ottelujärjestys. Mitä kummaa? Mennään pois sitten. Niin mitä siitä Patrickista, niin muokataan vähän vaihdettavia pelaajia. Koska mä nyt on kuitenkin vähän kaavaillut tätä varaustilaisuutta nyt etukäteen, että mitä kaikkea mun kannattaa oikein tehdä. Elikkäs niin. Tuosta Beeristä voisi hankkiutua eroon tai muuta vastaan. Kattokaa näitä. KK. Niin kun tossa on jo 2017 pelkästään. Eli 2017. Niin laitetaan näitä alempien kierroksen varausvuoroa, koska mä en halua 5, 6 ja 7 kierrosten varausvuoroja käyttää. Niin siksi ne kannattaa laittaa tänne näin. No mikä? Ajaa, ei saa niinku 2 kerrallaan. Connor McDavid nähtävästi CHL:ssä. Okei, koska kuten huomataan, niin mulla näitä 4. kierroksen varauksia kuitenkin on muutama. Ja näillä voisi jotain tehdäkin, mutta toi on huonompi vähän, niin voisi pistää ton noin ja näin. Joten sitten, varaustilaisuuspäivä. Ai että. Joten tästä vaan aloitetaan. No niin. Ne ottaa tietysti Nolan Patrickin heti Anaheimin ensimmäisenä siinä, sillä nyt ei oikein voi mitään tossa noin. Elikkä, kun täällä on näitä simulointiasetuksia nyt sen verta, että ei ole paljon aikaa miettiä tässä. Arvioidut pelaajat. Tää on niinku tää kai meidän lista. Pysähtyykö toi kello vai jatkaako se pyörimistä tuolla? Lataussession ajan se ainakin pysyy siellä, niin. Ja se on pysähtynyt, okei. Okay. Liljegren, Patrick, Comtois, Vesalainen, Vilardi. Mulle sitä Liljegrenia suositeltiin siellä, niin
mutta onhan näitä muitakin tässä näin. Mitkä pelaajat mua täältä oikeasti nyt niinku kiinnostaa, niin totta kai se Liljegren olisi niinku yksi juttu sinällänsä, mutta sitten mua kiinnostaa myös tämä Villardi, koska sillä on korkea potentiaali. Hedberg, Salo ja Anderson Dolan kiinnostaa kaikki, koska niilläkin on korkea potentiaali, koska mä edellisestä videosta sain tietää, että se korkea on itse asiassa aika yllättävän tärkeää, niin mä voisin miettiä silleen, että voisiko treidata vähän alaspäinkin jopa, vai pitäisikö ottaa vaan sitten tuo Villardi tossa. Siis kun menee tänne alaspäin, niin totta kai tälläkin sitten lisää mielenkiintoa. Kun täällä on jo kakkoskierrokselta, niin löytyisi vielä Vaakanaista ja löytyisi Teasdalea ja Bellerivea, Radcliffea, niillä on korkea potentiaali. Samoin sitten Brännström tossa ja tää Sutter on kai ensimmäinen, joka on niin sanotusti epäaito pelaaja. Ja vielä kun menee tänne vaikka kuinka alaskin vielä, niin kyllä täältä vieläkin löytyy jotain semmosia mielenkiintoisia nimiä niinku Cole Lind, varausyhteenveto. Eli katsotaan tästä näin. Mulla on 8. Mulla on 17. 23. 24. Okei. Katsotaan nyt vähän näitä vaihtotarjousjuttuja täällä. Onko täällä jotain rajoituksia tai jotain? Koska nyt ei pitäisi palkkakatolla kai niinku olla väliä sinällänsä. Jos katsoo näitä varausvuoroja täällä, niin täällä on noin korkea arvo sitten, että okei, siis jos tää ei mene läpi, niin luovutetaan ja otetaan sieltä se sitten joku oikeesti. Sitten mä voin ottaa ton neloskierroksen varauksen tuolta vielä pois, mutta nyt siis ei tästä tuu mitään. Ja kello kuluu. Tehdään vielä vähän koittaa tässä. Katsotaan vielä, että oliko täällä arvioidussa pelaessa jotain semmoisia raitin pakkeja, koska nyt niitä nyt tässä nyt vähän niinku tarvis. Leftin pakkeja kyllä riittää toistaiseksi, jotenka tästä katto kätisyys oikea. Ai ei pysty tota kattoo sitten, no Heepari on vasen kätin. Ja Salo on vasen kätin. Ja Heikon vasen kätin. Ja Heiskanen on vasen kätin. Ja sitten vähän on kaikki vasen kätis. Calfoot ois raitti. Samo joku minuli, mutta siis ei. Entäs tää ei? Siis täällä ei vaan oo. Et sinällään se toi Liljegren ois siis ihan hullu äijä, koska silloin se raitti siellä. Niin kannattaako se sitten? No joo. Kyllähän se toden totta kannattaa sit loppujen lopuksi. Sitten mun pitää katsoa kyllä yksi tiettyjä juttuja. 2 minuuttia aikaa. Neloskierroksen alusta mulla on tässä varausvuoro heti kärkeen. Sitten mulla on neloskierroksen valinta 10. Okei, mitä jos mä treidaisin vaikkapa, katsotaan, St. Louis, Carolina, Florida. Mä kyllä toden totta ton St. Louisin neloskierroksen varausvuoron voisin tosta napata. Pistetään sille 12 noin ja nyt kyllä pitäisi mennä jo läpi. Aha, pistetäänkö sen sitten 4 joukko? Kyllä pitäisi mennä. Okei, siis tuo ei vaan mennyt läpi. No sitten mennään Carolina suuntaan. Entäs Florida? Okei, Let's to Chase ja Platzer. Katsokaa miten mitätön tuo arvo on. Pakko mennä läpi. No niin, sinne meni. Okei, nyt mä sain Floridalta yhden aikaisen neloskierroksen varausvuoron, mikä meinaa sitä, että kun mulla on ne muut neloskierroksen varausvuorot, niin mä voin hankkiutua niistä eroon ja hankkia jotain parempaa tilalle. Kello kuluu taas ja katsotaan sitten tää kolmoskierrosta täällä, että olisiko tota jossain jotain. No mulla olisi tossa tuo. Kolmoskierroksella 2 peräkkäistä vuoroa. Toi 2-7. Vois hankkiutua tosta 2-7 eroon. Mut kun tästä näin kattoo, niin pitäis selvittää yksi, että kumpi se on, Detroit vai San Jose. Aika alkaa kyllä loppumaan pikkuhiljaa. Katsotaan se vaikka 7 kierrokselta täältä. Että eka on San Jose ja sitten on Detroit. Koska kun tästä kattoo,
Eli se on se Detroitin varausvuoro, mistä kannattaa hankkiutua eroon. Aha. No ne valitsi Nolan Patrickin. Otetaan nyt se Liljegreni pois sieltä. Se varmaan valitsi sen automaattisesti simulaatiossakin, mutta otetaan se nyt pois sieltä, kun kerta tässä on aikaa miettiä, niin otetaan sieltä se Liljegreni noin. Näin tehtiin varaa. Sitten aika lähti taas rullaamaan siitä. Okei, ne otti Vesalaisen siitä, niin ja tossa menee aikaa vielä. Joten katsotaan sitten. Esimerkiksi, että onko kakkoskierroksen tietyillä varausvuoroilla niin semmoista jotain vaihtoarvon eroavaisuutta sen alkupuolella ja sitten sen keskivälillä. Ja kuten tuosta huomaa, niin kyllähän siinä vähän jotain on. Mulla on 8, okei, se kannattaa käyttää. 17 kannattaa, 2-3, mutta sitten niin tää 2-4, niin mä en kyllä enää tiedä, että kannattaako tota käyttää. Pitää selvittää, että kenen tuo on, tuo 2-4. Se oli alun perin Montrealin. Kaivaten tästä suoraan vaihtoarvostakin näkee, että Montrealin se on kai ihan pikkusen matalampi. Niin vois tuon treidaa pois ja katsoa, että haluaisiko kukaan sitä. Arizona haluaisi, Buffalo haluaisi, Carolina. Okei, se on hyvä. Mulla oli vielä tää Detroitin varausvuoro ja nyt vois koittaa. Semmonen ykkönen tuohon Carolina kakkoseen, Julian Gauthier Elite ja toi Detroitin kolmonen. Ja sinne menee. Tämä kauppa on kirjoissa ja kansissa ja taas yksi prospekti Gauthierin muodossa tänne näin. Ja lopulta mä teen silleen, että mä flippautan sen just äsken Carolinalta hankitun varausvuoron Floridan 2. kakkoskierroksen varausvuoroon. Katsotaan, menneekö läpi. No eipä mene. Ihan ok. No, ihan tältä pohjalta, niin kyllä tää Liljegreni ainakin vaihtoarvoltaan näyttää ihan kivalta. Vaikka kokonais onkin vaan sen 60, niin joo. Mitäs asiaa Puljujärvellä on kenties? Kun täältä kerta näkyy, että sillä on jotain asiaa. Craig Chase. No, siis sä oot siellä AHL, sit on kyllä enää ensi kaudella. Mulla on kyllä oikeestaan tässä vaiheessa noin trade asset sit vähän niinku loppu. Niin, koitetaan tota kolmosta. Koska mä kuitenkin koen, että tää vaihto kannattaa tehdä. Niin... kokeillaan. Okei, tämmönen. Kakkonen Paddock, Sison, Gregoria ja Carolina kakkonen. Nähdään tän vuoden kakkosia. Joo, antaa mennä. No niin. Tuskin mä kukaan voi väittää, että Florida hävi... No älä nyt selitä. Okei, 3 St. Louisin nelosta noihin. Katsotaan, meneekö läpi. Eikö mee? No otetaanko täältä sitten yksi pois? Ja ei mee siltikään. Otetaanko täältä kukas vielä yksi pois? Ja sitten se menee. On toi kyllä ihmeellistä toi, miten noi vaihtokierrokset jotain... Vaihtoarvot toimii, eikö siis... näillä varausvuoroilla, mutta nyt pääsin noista alempien kierroksen varauksista eroon, niin nyt ei tarvitse kyllä miettiä sitten sen enempää. Vaan hoidetaan tämä varaustilaisuus nyt sitten loppuun. En ole kyllä, ei tässä ole enempää vaan tehtävissä yksinkertaisesti. Jotenka, katsotaan sitten, kun otetaan täältä simulointiasetukset, niin nyt simuloidaan käyttäjän valintaan. Mike Smith. Ja... noin kolo, en mä kyllä siis, ei. En mulla ole tossa mitään tehtävää. Joten ne otti tuon Robin Salon ja Anderson Dolanin just tosta mun nenä edestä. Villari putos viidenneksi, vaikka sillä on korkee. Mä tiedän kyllä täsmälleen, kenet mä otan tällä varausvuorolla. Voisin ottaa jonkun eliittimatalla, mutta ei. Vaan mä otankin nyt tällä kertaa jonkun korkean täältä. Ja täällä on yksi semmonen vaihtoehto. Ja se on tämmönen kuin Tom Hedberg. Mä valitsen sut. Valitsen sinut, Tom Hedberg. Ja sit tuli korkea top 6 pakki. Vähän niinku sama kuin Salosta, mutta se oli sentään Suomi. Olisi ollut kiva valita Salo, mutta se nyt meni vähän. Niin mä otin taas toisen ruotsalaisen tässä. Elikkä sitten otti Comtua nelosena, sitten Villardi Andersson Dolan. No, niin. Jotenka sitten voisi taas simuloida käyttäjän valintaan. Ja se tuli tohon noin. Pitää nyt miettiä, ketkä tässä valittiin nyt tossa äsken. Owen Tippett, eliittimatala, Rasmussen eliittimatala, Foot eliittimatala, Social Rightin pakki, kaikki näitten korkeiden jälkeen. Sitten Lias Andersson, Kyle Yamamoto, Haig, Popugaev, Bukvist,
Eli näitä top 6 kyllä olisi täällä tarjolla ihan mieletön määrä. Siitä ei kyllä pääse mihinkään. Mut silti. Tossa olisi toi Heiskanen, Strom, Välimäki. Heiskanen, Strom, Välimäki, ne olisi kyllä hyviä. Toisaalta myös tuo Markus Davidson. Mutta jos miettii, että mä oon nyt 2 pakkia valinnut, niin se on kyllä pakko olla hyökkää. Elikkä katsotaas, onks, mites tää Stromi? No se on lefti. Entäs Davidson? No sekin on lefti. Elikkäs. Se olisi Ruotsin liigasta toi Davidson, sillä olisi olla paremmat taloutukset. Ai. Kyllä se on Davidson tai Stromi. En mä nyt 3. ruotsalaista ota putkeen, niin voisi ottaa ton Matthew Stromin tosta. Tai sitten toi Davidson. Toi on se, mä en muista oliko se, minkä, oliko toi Dyrgården vai Leksandsin jätkä. Toi Davidson, aika kuluu. Se olisi valitsemassa mulle niinku simulaatiossa Miloa Ulettiä. No se ei kyllä toimi. Tää on kyllä dilemma, mutta mä kyllä tajan silti ottaa ton Stromin nyt sitten kuitenkin. Jotenka otetaan se Stromi. Näin. Ja sieltä tulee top 6 hyökkääjä ja pelaaja. Kyllä vain. Ja sitten simulointiasetukset simuloidaan taas käyttäjän valintaan. Tulee joku toi 23. tohon noin. Ja ketäs täältä valittiin sitten? No, Davidson heti seuraavana. Heiskanen, top 4 pakki Juuso Välimäki, top 4 pakki Milo Ule, top 9 Jane, top 6. Jotenka sitten. Taas käynnistyy kello uudestaan, mitäs vaihtoehtoja mulla vielä on täällä jäljellä. Se voi miettiä, että totta kai siellä on siellä maalivahtiosastolla yhä se Ukko-Pekka Luukkonen, niin kuin tässä näin. Heti joo. Voisi ottaa sieltä semmoisen perusaloittavan maalivahdin, tai sitten voisi mennä jo tänne toiselle kierroksen kohdalle ja ottaa tosta ton Vaakanaisen, mutta se on taas top 4 pakkia. Mulla niitä oikeesti siis riittää, vaan niin törkeesti. Niin, mitä jos mä tekisin semmoisen yllätyksen ja oikein kunnon yllätyksen ja nappasin sen täältä Pagetin. Joo, mä teenpäs näin. Katotaas. Sinne meni. Top 7 pakki korkea. Toi korkea vaan kiinnostaa mua nyt aika huisasti. Huisin paljon. Jotenka sitten simuloidaan taas käyttäjän valintaa. Ja ne tulee. Ja ne tulee tossa noin. Kierros 2. valinta 4. Endliste, Kryski, Hygg. Ja nyt mä tiedän kyllä ketkä kaikki 2 nimeä mä täältä otan. En ota Vaakanaista. Mulla on jo liikaa niitä top 4 pakkeja täällä. Elikkä täältä löytyy Bellerive, Teasdale, Radcliffe. Okei, katsotaan tää Teasdale ensin. Tää on lefti. Ei oo paljon mitään arvioitu tosta. Entäs Bellerive, no sekin on myös lefti. Entäs Radcliffe, no nää on kaikki leftejä. Mä haluan kyllä pelaajakuvan mun jätkille, niin mä otan ton Radcliffen jätän pois. Saatan mieluummin tän Bellerven tällä valinnalla. Ja sieltä tulee alin 6. hyökkääjä korkea. Ja mulla on tässä toinen varausvuoro heti pitkään, niin mä otan sen toisen sitten siitä perään. Elikkä tän Teasdalen. No niin. Näin. Sekin on myös alin 6. korkea. Joten simulointiasetukset simuloidaan käyttäjän valintaan taas. Elikkä tää on jo kierros 3. Valinta 26. Okei. Elikkäs se meinaa semmoista, että katsotaan, onko täällä vielä yksi tietty maalivahti vapaana. Niin vois ottaa sen. Ja se on tossa. Mä otan Stuart Skinnerin tällä varausvuorolla. Sitten tuli täytealoittaja keskitasoinen. Okei. Sitten simuloidaan taas käyttäjän valintaan. Ja mulla on tässä 4. alkuun heti näitä jätkiä täältä, niin nyt te voi ottaa näitä riskijätkiä jo. Tilaisuus oli 91. Ja katsotaas. Tässä on niinku kaikki.
Mä otan Cole Lindin tällä varausvuorolla, niin kuin mä muistin, mä kerron siitä aikaisemmin. Se on matala top 6. Okei, okay. Sitten vielä yksi. Mä kyllä tiedänkin, että mä tälläkin otan tilaisuuden 92. varausvuoro. Ja loput mä voin simuloida, mä en tiedä sitten tämän jälkeen. Mä en oo suunnitellut tämän jälkeen enää muita. Tästä näin Cale Fleury. Otetaan se tosta noin. Sekin on top 4 pakki matala. Ja nythän näitä valintoja mulla olisi tässä vaikka kuinka paljon, mutta nyt toistaiseksi niin, katsotaan, simuloidaan seuraavaan kierrokseen. Noin, mä heitin noin vaihtovuorot tosta nyt pois, mä annan tietokoneen tehdä noin loput 4. kierroksen varausvuorot. Siitä alkaa 5. kierros. Ja katsotaan nyt sitten varausyhteenveto, että mitä tässä varaustilaisuudessa nyt täsmälleen ottaen kävi. Eli kierroksen mukaan Nolan Patrick tietysti ykkönen, Liljegren tänne, Hedberg tänne ja Paget ja Strom ja mitä sitten sen jälkeen kävi, Keating, Minulin, Luukkonen 26 ja Pietro 27, Nekkas, Edmonds, Davis siellä kierros kakkosella, Entwistle, Kryski, Hygg ja sitten mä otin noin Bellervi, Diesteel ja sitten Matthews ja Vaakanainen vajosi 37 siellä, Radcliffe meni Islandersiin, Brännström vielä hyvällä potentiaalilla oli tuolla Ostap Safinkin kanssa. Ja sitten Yamamoto isovelikin menee siellä kakkoskerroksen lopussa, koska nähtävästi vaihtoehtoja ei ollutkaan niin paljon. Kolmas kerros oli vähän semmoinen hämärä, mä en oikein näe täällä, että olisiko tuolla nyt oikeasti ollut sen enempää noita jätkiä siellä. Sitten mulle tuli Jarrad, Dvorak, McLean, Meireles ja Klima nähtävästi tällä neloskierroksella. Katsotaan noiden jätkien noin tarkemmat potentiaalit, että mitkä meni minne, koska nekin on tietysti hyvä katsoa tässä, että Keating oli top 9 keskitasossa, minulla oli top 6, Luukkonen aloittava, Di Pietro aloittava, Nekkas top 9, Edmonds top 9, Davis top 9. Tää on näitä top 9 ja oli tuolla ekan kerrassa loppupuolella tässäkin top 9, top 9, top 9, mutta mä otin näitä alin kuudesyökkäjä korkea, top 9, top 9 ja top 4. Miten tää Vaakanainen oikeasti oli täällä edes? Sutter, 7-pakki korkea, Radcliffe, noin. Että enemmän mua kiinnostaa nää, että keillä kaikilla oli sitten näitä korkeita, että nehän voi nousta vaikka minne. Peter, Spinich, tossa noin. Schuldhaus, Pelekati, Babenko, Poolin. Iverson, Yamamoto. No ne Yamamoto oli sitten tuo korkea, että nuo korkeat voi vielä nousta johonkin, se on kyllä totta. Siinä oli toi Scotti. No. Niin siinä oli tuo Scotti, sillä oli vielä täyte aloittaja keskitasoinen tossa, mutta niin olin kyllä Stuart Skinnerilläkin. Tosi paljon näitä aitoja pelaajia vielä tässä vaiheessa. Joo, sit tossa oli tois Skinneri. Mä en tiedä noista ohjelma potentiaalista, kyllähän niillä vaihtoarvoa löytyy, se on kyllä myönnettävä, mutta mä nappasin täältä nämä top 6 ja top 4 pakki matalat vielä siihen päälle. Ja vieläkin löytyy näitä top 6. Kato, joku McDonald top 9 hyökkäjä keskitasoinen on ollut tossa noin. Eli ketä mulle tuli, niin mulle tuli sitten Jarrad, sillä on top 2 AHL korkea, se on hyvä. Korkea, Dvorakkikin kanssa on korkea, McLean on korkea. Meireles on korkea, alin 6 hyökkäjä. Tossa vasta. Ja Klimaakin on korkee. Ja hyvinhän tää meni sitten. No, eipä siinä sitten enempää. Otetaan sitten, simuloidaan koko varaustilaisuus. Ja se on nyt päättynyt, ja sitten se meni sitten siinä. Ja tästä pystyy katsoa vielä yhteenvedon, ja katsotaan tuo yhteenvetokierros sitten. 5 osalta, joka näyttää tommoselta. Volejnicek vielä noinkin matalalle vajostunut, vaikka silläkin olisi ihan joku potentiaali, joku varamaali, vaan joku hetkinen, en muista sen pelipaikkaa. Sitten tossa oli 6. Ja tuossa oli lopulta 7, siellä oli joku Ottomäkin. Jatketaan. Että semmonen varaustilaisuus, kyllä meni siinäkin tunti 10 minuuttia meni aikaa taas vaihteeksi. Tänä päivänä ei kai ole mitään ihmeellistä vielä tehtävissä. Kaipa. Joten aloitetaan sitten tää pelaajan signeeraukset ja muut vastaavat. Uusimiskausi. Joukkueen 11 pelaajat, jotka ovat siirtyneet rajoituksi vapaiksi pelaajiksi. Leon Draisaitl. Rakhovina. Siinä on tehtävä näille pelaajille perustarjous. Okei.
sitten me teemme näin. Siirrytään sopimuksiin. Hansa on niin kova äijä, että sille kyllä kannattaa tarjota jatkosopimusta. Se vuositoivomus on 3. Mä kyllä tiedän, miten nämä hommat menee, niin mä tiedän tarjota Hansaalille 3,2. Tuo kelpaa. Tarjotaas. Palaa vielä tänä iltana asiaan. Okei. Mitä se haluaa? Se haluaa 3 milliä. Okei. Tarjotaas RFA. Nurse. No sille ei ole mitään. Päättyy. Ei tarjottu RFA. Paljon sä haluut? Sä haluut yllättävän vähän. Voisi tehdä vaan joku 8 vuoden sopimuksen. Mä teen tolle perustarjouksen. Jos mä teen näille kaikille vaan nopea perustarjouksen. Mä voin vapauttaa Rämön toistaiseksi. Stollin voi vapauttaa. Feinillä on sopimusta vielä. Pekille voi tarjota. Joo. Bardin voi vapauttaa. Koska se on RFA, niin tehdään sille sitten se RFA. Mutta muuten niin ei kyllä. Päättyy. Ei sopimusta. Mä voin vapauttaa Fraserin tosta noin. Ruole tulokas sopimusta on tarjonnut sulle 0725 noin. Niemeläiselle voisi kannattaa vaikka sopimus tarjota. Voin tarjota tälle 0,7. Noille ei tarvitse tehdä vielä mitään, mutta Liljakirjan kannattaa kyllä sainaa saman tien. Kyllä tommoselle kärkivaraukselle kannattaa antaa kyllä tommonen sopimus. Ei, no en tiedä. 0,8. Tää kuulostaa enemmänkin realismilta, että kannattaa antaa kakkosvaraukselle tommosen hirvittävän sopimuksen. Ei näitä tarvii vielä sainaa. Mulla on oikeudet näihin kaikkiin jätkiin vielä hetken verran. Joten näin ollen sitten vois mennä päivällä eteenpäin ja katsoa, että mitäs kaikkea nuo jätkät oikein tuumaili. Täällä olisi 2 pelaajatapaamista käytettävissä, kuitenkin voisi niitä vähän kattella. Aha. Joihin ei kuitenkaan pääse nähtävästi käsiksi, elikkä, no, eipä sitten. Omistajan halukkuus muuttoon vähäinen. Mä en kyllä, tossa ei ole kyllä mitään logiikkaa tuossa omistajan muuttohalukkuudessa, että miten se liikkuu ja miten se vaihtelee. Päivällä eteenpäin. Tuleeko shokkeja? Aha, sopimustarjous hyväksytty. No kyllä. Niemeläinen hyväksytty. Hyväksytty. No se oli mukavaa, koska tää Benetti kiinnostaa mua paljon enemmän, että tälle voisi vaan lähteä 8 vuoden sopimuksen saman tien, kun jatkaa vielä ihan kuopissaan tossa vaikkapa jollain 2 millillä. Nuorelle pelaajalle kannattaa aina tehdä mahdollisimman pitkiä sopimuksia, eikä se mun mielestä sinänsä haittaa, että se pistää vähän ylihintaa, koska no... Niin, tai no, mitä jos Benetti ei kehitykään? Siinä tapauksessa mä periaatteessa haluaisin siitä joskus 25 vuoden kohdalla, 26 vuoden kohdalla eroon, 27 vuoden kohdalla. No, mutta siihen on vielä 6 vuotta aikaa. Mitä jos mä tekisin näillä kaikilla vaan niin pitkät sopimukset kuin mahdollista, enkä sitten ajattelisi asiaa. Pistetään vaikka tommonen. Noniin, mut Draisaitl onkin sitten mielenkiintoisempi tapaus. Sieltä löytyy pyyntöä vaikka millä jakaa. On kyllä hirveetä, mutta mitä jos mä kuitenkin tarjoisin sillekin 8 vuoden sopimusta ja 5,1 milliä. Katsotaan meneekö läpi. Sainauksen osalta. Sopimustarjous hyväksytty. Sopimustarjous hylätty. Jos olet muuttaa sopimuksen uusimiseksi, on pituutta kannattaa sinun myös säätää rahapuolta. Et ole tehnyt niin. Tämä tarjous ei riitä minun, että harkitsi sinne allekirjoittamista uudelleen uudeksi jaksoksi. Fuck. No mutta joku Benetti vaan hyväksy sen tosta noin. No näköjään Draisaitl tietää mitä se on tekemässä. Oho, pyyntö vaan kasvaa. Okei, no Draisaitl nyt sai mut. Sai mut kiinni, joten pitäisikö sitten tarjota 5,7 ja 8 vuotta? Koska siitä kuitenkin tulee hyvä, sen voi, sen tietää jo. Miettii, että jätkellä on eliittipotentiaali ja 5,7 nykyisellä palkkakatolla, niin mahtuisi 13 samanlaista äijää tiimiin kuin Draisaitl. Niin kaipa sen 5,7 voi sieltä tarjota ja no niin. Ja antaa tulla shokkia vaan sieltä Draisaitlilta. Hyväksytty. Ok. Sopimuksen kesto painoi paljon. No mitä sun vuositoivomus oli mitä? 2 vai 3? Siitä lähti Draisaitl sitten messiin mukaan jatkoa ajatellen. Ja mulla ei kyllä oikeasti tällä sopimuksessa, niin eipä kyllä
näiden signeerausten osalta, niin on kyllä mitään se ihmeellisempiä nyt tässä. Jatkosopimusvaihe. Kiinnitä vapaita pelaajia. Mennään, kuulkaas, vapaiden pelaajien markkinoille tässä pikkuhiljaa. Ja sitten aletaan katsoa, että mitä tiimi tarvii ja mitä ei. No, Lander hyväksy, Oesterle hyväksy, La Legia hyväksy ainakin. No, niin jotain AHL-äijä. No, antaa olla tiimissä vaan. Tänne vaan pelailemaan meitii kans. Jotenka. Ja Rakovinakin lähtee messiin. No, se on kyllä mukavaa. Eli koska arvioitu kulutus 51,62, niin kyllä mun pitää jotain sainaista kyllä tehdä täältä. Siis ihan vaan siksi, että no siis joo. No siis täällä missään oikeastaan muualla omistajapuolella ei voi tehdä mitään, kun ei ole saatu uutta budjettia tai mitään. Että ainoa mitä nyt voi tehdä on tuo vapaat pelaajat ja sitten katsoa, että mitä tää tiimi oikeasti tarvii. Joten ensimmäisen vuoden vapaiden pelaajien lista näyttää seuraavalta. Joo. On tässäkin. Mitäs tota potentiaali osalta? Niin. Ahaa. Joo, mitäs toi ikäpuoli? No tossa on Roope Hintz, top 6 matala, vois sainata. Hei, muuten mulle tuli taas toi kommentti mieleen. Tää oli kyllä hyvä kommentti näistä vaihtopelaajista. Voin kyllä tohon sanoa, että... It's only game! Joo, kun näitä täällä kattoneen, täällä paljon vaihtoehtoja nyt oo tosin, että... No tossa olisi tommonen Gavdin, Schlappik, top 9,20. Gavdin, top 9, vois vähän AHL-jätkiä sainata Schlappikin kanssa, no 3 vuotta. No se on 2 suunnan sopimus, niin mitä väliä? Pistän just AHL kypsymään 0925 sopimuksella, noin. Ja sitten Gavdin toppysillä kanssa, tällekin voi pistää sen 0925 3 vuotta. Jos katsoo lisää tätä ikähaitaria täällä, niin siellä on oikeasti Wennberg, mutta se on rajoitettu, sen näkee. Mutta Hintsi ei oo. Otetaan Hintsi täältä, pistetään sille myös tommonen tarjous. Se on 78 kokonaisuus. No mitä ihmettä. No niin. Ja sitten jos katsoo täältä maalivahdeista vielä. Sama vastaava. Niin no, Korpisalo, mutta se on rajoitettu. Se on rajoitettu. Magnus Hellberg, täytealoittaja korkea. Se on noin vanha jo, ei se mihinkään kehity enää. Helianko, no mulla on jo Rakovina, en nyt tuohon lähe enää. Pelkästään ufaa, kun täältä kattoo. No siellä Oshie, Johnson, Alsner, Russell, Daly, Seidenberg, Kunitz. Sitten siitä jatkuen. Pitempien analyysien jälkeen mä kyllä tiedän nytten, että mitä mun suunnilleen pitää täältä tehdä. Mun pitää hankkia yksi hyvä pakki täältä näin. En tiedä, Alsner, no se on ihan, mutta katsotaan näitä kiinnostuneet joukkueet. Russell, 0. Vuositoivomus mahdollisimman vähän, 2. No, onks täältä, löytyykö täältä? No tossa olisi Gordon eka, jolla on vuositoivomus 1, mutta katsotaan näitä muutamaa kärkipakkeja täällä, että nämä kaikki lefteen, no sille nyt ei voi kyllä oikein mitään. Elikkä tossa on Seidenberg, Daily, Russell, Alster. No Alster ois kyllä aika hyvä, sanoisin. Kattoo, että mitä jos mitä se palkka nousee? No 6,525, jos tekee 1 vuoden sopimuksen ja laskee 3. Ja no Russell nyt kävi tässä jengissä. No se haluu joku ihme 4 vuotta, siis hyi. En kyllä lähde tohon, mutta entäs Daily? No kyllä sekin haluu yllättävän paljon. Siis, no mitäs tässä nyt tekemään, jos tästä vaan hankkii jonkun Alsnerin pois tuolta, koska sitä palkkakatosta sitä tuskin, tai siis no tuskin rahat loppuu mihinkään sieltä palkkakatosta nyt aika nopealla tahdilla, niin tosin se voi jo ensi kaudella olla palkkakatto-ongelma. Eli mitä mä, jos mä pistän tuota Alsnerille ihan hullun 1 vuoden sopimuksen arvoltaan, katsotaan 6,825. Noin. Tommonen siitä lähti. Aika varmuudella tulee, mutta palkkakatossa on ainakin vielä seuraava vuosi ihan kivasti tilaa. Tarjosin sille sitten 1 vuoden sopimusta hyökkäyksessä, niin eipä mulla oikeastaan, kyllä mulla noita
paikkoja on siellä ihan hyvin täytettynä jo, niin en silleen lähtisi miettiä sen enempää näitä juttuja. Jos katsoo täältä maalivahdesta, niin munkin piti täältä kyllä yksi maalivahti kyllä kaivaa. Se oli tämmönen kuin no, joku bisoppi siellä. Vaan täältä, kun katsoo näitä F2-maalivahteja, niin tämmönen piti täältä sainata. Eipä mitään muuta ihmeellistä oikeastaan. Nähtävästi ne on kaikki ihan tarkkoja, paitsi nämä tässä näin. Tuossa Binnington on, olisiko tuosta Gudlevskis vaikka F2. Voisi tuosta Gudlevskisille tarjota sopimusta. Joo, pistetään vaan 9250 noin ja se oli sitten siinä. Nyt toistaiseksi niin tuo Fukale ja sitten Vasilevski saa pärjätä ihan vallan mainiosti tuolla maalissa, koska tässä nyt on ihan tämmönen selkeä järjestys olemassa, että kattoo. Omasta mielestä nyt lähtökohtaisesti niin kannattaisi pitäytyä näissä. Ei sinne tuu kahta ihan ylivoimasta maalivahtia, koska Vasilevski kuitenkin pelaa valtaansa niistä peleistä, niin siinä pitää olla semmoinen harmonia niiden välillä, että ne ei ole kumpikaan niinku liian hyviä, niin kuin esimerkiksi Pittsburghilla saattaa tulla aika nopeasti kohtaa ongelmia näistä maalivahdeista täällä. Ne haluu nyt jo Möristä eroon. Ja se on tommonen eliittitus, mutta se vaihtoarvo on niin kova, niin ei tohon kannata lähteä mukaan. Mutta se vaihtoarvojuttu, mistä mä oikeasti haluaisin tässä, niin mä haluaisin yhden raitin pakin lisää ja semmonen, jolla olisi oikeasti semmonen vihreä, korkea potentiaali. Okei, tää ei nähtävästi mene läpi, joten sitten voidaan, että no joo, ok. Ei toimi tuokaan. No on mulla vielä yksi vaihtoehto täällä, semmonen kuin Connor Carrick. Mut tossa oli oikeastaan aika lailla se, mitä mä pystyin olla vapailla pelaajilla nyt tekemään. Ja myöskin plus ne vaihtokaupat, että kyllä tää joukkue ensi kaudelle näyttää ihan kelvolliselta silleen, että vois lähteä simuloimaan tätä kalenterista tätä kautta eteenpäin kattelee, mitä Alsneri sanoo ja siltä pohjalta. Jotenka. Ensin tommosta. Neljännettä päivänä tulee niitä ratkaisuja täältä. Slapik hyväksytty. Govdin hyväksytty. Ja vielä seuraavaan päivään mennessä, niin Gudlevskis hyväksytty, Hintz hyväksytty. Tarkoitus oli aivan siinä rajoilla. No niin, varmaan joo. Siirrytään pelaajan asenteeseen. Täällä on varmasti joillain jotain sanottavaa Govdinille. Toimenpäätäväinen onnistuneen vapaiden pelaajan kiinnitystä luettelo etkadus sopimusta kanssa, niin no en varmaan sillä. Sinun on esitettävä erinomaisia otteita tässä joukkueessa, joten älä löysäile. Ja hyvin. No niin. Connor McDavid on johtaja. Ja täällä on nyt kun kaksi etäistä äijää, mutta ei niillä ole väliä, vaan jatketaan simulointia nytten ja katsotaan, mitä kenties Alsnerilla olisi sanottavaa. Hyväksytty, no niin. Tarjouksessa oli itseään antelias. No niin, oli. Ja näin. Oliko siinä sitten sen enempää? Joten siinä tapauksessa lähdetään simuloimaan. Mikäs päivä se nyt olikaan? Se oli jossain tässä, no tossa on joku kiinnitä vapaita pelaaja, mikä ihmeen syyskuun, no joku tommonen, niin lähdetään simuloimaan sinne siis. Griffin Reinhardt teki nähtävästi jatkosopimuksen, sit tulee varmaan infotus ihan kohta, että Reinhardt jatkaa, selvä. Reservit pakin roolissa, mutta katsotaan mitä sille keksisi nyt sitten. Pääseekö rosterin avaus kokoonpanoon heti saman tien, koska sillä oli alun perin top 4 potentiaalia, mutta mä laskin sitä, mutta ehkä sillä on jotain sisäistä koodausta, siinä jotain semmoista hämärää. Ehkä se saattaa kuitenkin tulla hyvää siitä. Ei kyllä pitäisi. Ei kyllä ansaitsisi, mutta kuitenkin. Aha, no niin nytte. On yhä vapaa rajoitettu pelaaja. Harmillista. Aha. Tommosta. Ai, kai noissa. No niin. Bonusta pikkasen. Okei. Ehkä mä ootan kuitenkin ensi vuoden budjettia. Aha, nyt ne tuli omistajan tavoitteet. Katso taas. 3. Fani ei oo totta. 21 kotivoittoa, joukkueen kemia. No toi on kyllä aika paha tavoite itse asiassa. Fanien tyytyväisyys 91, siis mahdotonta.
Rosteri pitäisi saada ensimmäiseen harjoituspeliin pikkuhiljaa kuntoon jo. Ja voitto on nähtävästi päivitetty. Kaikki on päivitetty nyt sitten. No, tehdään näiden kanssa sitten sopimukset. Käsijänille, no se pyytää 2,851, voidaan mennä sille 2,5, noin yksi siitä, niin ei tää pitlikki näköjään juuri mihinkään kehittynytkään. Sitten 0,8 siitä, niin... Ja Kauanillekin pitäisi jotain niinku tehdä mukamas. Kyllä tälle Kauanillekin 0,95 riittää tosta. Ja sitten vielä Bekki. Onks tää, no joo, kaksisuuntainen sopimus tällekin se 0,8 tosta noin ja valmis. Että tämmöstä. Ja sitten nää jätket, joilla ei oo sopimusta. No joo, Stromin voisin kyllä sainata. Joo, käy. Aha, liittyy saman tien. Selvä. Entäpä sitten Hedberg? Joo, tänne vaan. Liittyy saman tien. Okei, Kauan tänne. Mitä? Päivitys. 24 kotivoittoa, sekö se päivitti sinne? Hyväksytty Cassian, Pitlick, Pekki. No, se olikin sitten siinä. Ja kaikki näköjään tykkäs siitä kivasti. Jotenka tohon ekaan harjoituspelipäivää ja sitten katsotaan se rosteri kuntoon. Noniin, kykyjen etsiäkin alkaa täältä näin. Eli aloitetaan vaan siltä, että OHL:stä 5 viikkoa ja... Noin. Elikkä Vasiljevski 89 ja Fukale 80 ja sitten Farmissa on F1 Prosua, F2 Kudlevski, sitten toi Rakovina on vielä siellä, että Rakovina voi nostaa NHL:ään sitten, jos jompikumpi noista maalivahdista loukkaantuu, niin kuin viime vuonnakin. Eli se toimii sitten. Sitten pakit. Joo. Taitaa olla Feinin aika lähteä Farmiin. Ja sitten Reinhardt nostaa NHL ään. Ja nyt se näyttää tommoselta tuolla, eli... No joo, kyllähän tuo nyt sitten jotenkin toimii tuo AHL-pakit, että siellä on yksi hyvä pakkipari. Mutta muuten niin, YKK 4-7, eli Kauani on nähtävästi sitten 7-pakki 8-2 kokonaisuus siellä. Ei mahda mitään oikein sitten sinällänsä. Sitten hyökkäistä. Niin joo. Oikein tiedän näistä. Vois koittaa nostaa hintsiä NHL:ään. Kattois se näyttää tommoselta. Drysdale 85, Nugent Hopkins noussu 89, Bertsi noussu 84, Bennett noussu 83, Puljärvi noussu 83, Käsien on yhä 11, Namesnikov ei noussu mihinkään, Slepyshev on tossa, Hintsi, Bekki ja Pitli, kaikki on tässä näin. Nähtävästi Oussi vaan jäi sinne vapaisiin pelaajiin, kukaan ei sitä nähtävästi halua. Tuossa olisi tommonen Oula-palvelu, vois vähän sainata kato AHL:ää vähän muutamia jätkiä, koska... No, tää on nyt vaan tämmöstä, että... AHL:ääkin tarvii semmosia... tyyppejä niin sanotusti. Se olisi varmaan Westerholmi seuraava. Yhden vuoden, älä selitä, älä edes yritä. Toi on ihan ok, ei nyt siitä nyt tarvii liian OP-ta sitä AHL-tiimistä tehdä, johon kunhan siellä nyt on tommoset jätkät, niin joten sitä varten mä näytän ne ketjut vasta 92-92-89, kun lähtee kakkoskauteen menemään, niin mä näytän ne ketjut vasta sitten, kun ne on hyväksynyt ne tarjoukset sun muuta. Ja mä katson hinnat myöskin vasta sen jälkeen, koska tää harjoituskausi nyt on vielä harjoituskausi, budjetin kohdistus. Okei, katsotaas. Tavoite. Tavoitteesta on menty vähän yli jo. Areenan toiminnot. Niitä kyllä tarvii. Jättää sinne vaan noin vähän, koska areenan toiminnot kyllä tarvii ja paljon. Noin. Has. Promot. Selvä. On uudet kärkipelaajat nähtävästi. Täällä on tohon vaan kiekot. Noin. Sitten marraskuulle. Kakone ei kuulsittain. Tuohon vaikka sitten huivit. Ja seuraava kuukausi tuohon vaikka sitten taas McDavidit. Tuohon vaikka sitten, no tää menee ihan yllättävän helposti, jos tekee vaan tälleen näin. Ja hassi, siellä on vielä budjettia jäljellä.
San Jose matsiinko lisää kiekkoja? Okei, siellä olisi vielä yhteen matkaa. Voit pistää tuohon vikaan kotipeliin sitten vaikka Nugent Hopkins noin, ja sitten meni sinne budjetit ja niitä tuli muutama. Ja tallennan ja pois. Nyt kun ottaa niitä tuloksia sieltä, hyväksytty, jotenka mä sain ketjut valmiiksi ja ne näyttää tämmöseltä tulevalle kaudelle. Nugent Hopkins vasen laita, McDavid tarkkalaukoja, Lusiskille ei muutoksia, Draisaitl takas pelirakentajaksi, Bennett centerinen, Bertsi vasen laita, Jesse kolmosessa, Hansal kolmosessa, Namestnikov oikea laita, Pitlik, sitten joku Hintz nousee kokoonpanoa. Ja pakisto näyttää tämmöseltä. Ja sitten AHL:ssä Slepyshev, Petan, Kapanen, Klinghammer, Lander, Gauthier. Ja sitten nämä kaksi pikku hankintaa vahvistaa kolmosketjun ihan OK:lle tasolle. Puolustuksessa Fein Sanheim on ihan OK. Ja sitten maalivahtiosastolla tietysti menee näin. Ja vastaavasti sitten se menee silleen, että 89-80 tossa noin. Joten semmonen. Jotenka sitten pitäisi vähän päivittää ja ylläpitää. Jotenka joukkueen myymällä varmaan... Miksei tämän voisi vaan niinku päivittää saman tien? Entäpä sitten Club Seat-paita? No, niitä ei voi päivittää, ne voi vaan korjaa. Ja yläkatsomot, niitä ei voi päivittää, ne voi vaan korjaa. No, eipä siinä. Myymälä, no niin joo. Okei, tämmöstä. Stadion ikä yhä yksi, mut silti se hajoaa ihan käsiin täällä. Asetetaan sitten hintoja. Okei. Tommoset sitten kioskiin. Noin. Itse asetin kaikki hinnat taas kokonaan kohilleen täältä joka paikasta. Pikkasen yli sen keskiarvon vaan en välittänyt nyt vielä fanipalautteesta. Miksi täällä ei ole ikinä mitään fanipalautetta? Okei, taas kaikki kunnossa täältä osin. Pikkusen yli keskiarvon taas joka paikasta. Välittämättä muusta sitä kattoo, josta palautetta ehkä tulisi kauden aikana, mutta tuskin tulee. Täälläkään ei ole mitään fanipalautetta. Tota voisi laskea. Noin, noin. Ja tätä vois 6, 7, 8, 9, 0, 2,5, 17, 50, 7, 18, noin. No te eipä oikein tuu muuta enää mieleen täältä. Täällä on tullut asioita tehty. Joten katsotaan taas, miten loppuharjoituskausi menee ja sitten jatketaan tonne kauden alkuun. Ja sitten katsotaan vähän noita rosterita, miten... Jotkut muut pelaajat. Oho. Mikäs tuo on tuo ykkösen palkki tuolla taas? Mitä? Parkkipaikan 2 ylläpito. Okei. Okay. Aha, päivityskin voisi olla kohdallaan. Joo, päivitetään vaan. Joten sitten jatketaan taas. Ja kykyjen etsiä. Mitä se oikein sanoo edes? Mä en edes kattonut. No joo. Mut jatketaan vaan tästä. Nähtävästi harjoituskausi ei oo mennyt niin kovin hyvin. Ei oo kyllä Sanhosen jalkaan mennyt. Joku 83. Joku 83! Aha, Alsner. 10. lokakuuta, okei. Okay. Suojamattomat 11. päivä. Eipä tässä. Se on kauden alku, kuulkaas. Näin. Mikä se on tuo joukkue tiedot, että pidä joukkue palaveri? Jaa. En mä kyllä lähtis tohon mitään joukkue palaveria pitämään. Katotaas. Runkosarja alkaa tänään, pojat, joten haluan teidät kaikkien pelaavan parasta pelin heti alkuvihelykset. Alkaen tästä päivästä vaativa. Katotaas. Oi, asenne parantui noin monella jätkällä. Ei asenteen huonontumista. Vitsi, miten mahtavaa. Se on 87 nähtävästi Draisaitl niinku legittinä tällä hetkellä. Elikkä siis ei mitään ihmeellistä. Slepyshevillä on jotain asiaa. C-kirjaan tuo suuren vastuun. Kiitos tilaisuudesta. Haluan nähdä lisää kovaa työntekoa sinulta. Kapteenin rooli tuo suuren vastuun tässä joukkueessa. Näin ja reagoi hyvin. Asenne parani. Joten päätetään homma sitten sillä, että katsotaan.
näitä sopimuksia täältä jokaiselta joukkueelta kauden alussa, että miten jätkät on oikein kehittynytkään. Ja no, tässä on ensinnäkin Anaheim. Mitä täältä tulee mieleen, niin joku Jakob Larsson on yhtäkkiä 85. Eipä oikein muuta varmaan täältä. Joo. Arizonalta löytyy Anthony DeAngelo on 80. No se on AHL:ssä. Ei kyllä noita AHL ei tarvitse katsoa. Katso vaan nää tästä. Ekman Larsson on noussut 90. Niin Raitter on siirtynyt sinne. Tossa löytyy Chikrin on nykyään. No ei kai se nyt paljon ole kehittynyt sitten. Ei kai se nyt paljonkaan. Katsotaan maalivahdit vielä vaikka erikseen. Täällä ei näe oikein mitään semmoista hirveätä kehitystä, paitsi ehkä tuo Colin Miller. Buffalo Saikkilo 94, Ristolainen on 90. Reinhardt on 88, noussut jo siellä. Calgaryssä Venberg on siirtynyt sinne vapaista pelaista. Katsako jo 84. Täältä löytyy Lindholm, noussut 89. Aho en noussut mihinkään vielä. Mut Lindholm nähtävästi on kyllä. Ja no, Sikakossa taas, no, että tämmöstä. Panarin noussut 91. Pokka noussut 85. Russell siirtyi sinne vapaista pelaajista. 390 jätkää. Barry on 89. No, ei kai se nyt niin paljon huonompi ollut missään vaiheessa. Sadorov on noussut 85. Pikras 84. Grigorenko 85. Tuolla on paljon nousijoita. No on täälläkin. Möri 90. Verenski 88. Jenner ja kaikki on kyllä aika kovia täällä. Täällä on sitten Benni ja Seikin ja Klingberg, noin hyvä jo. Ja Esa Lindell, 84 kokonaisuus jo tässä vaiheessa. Rooli on kylläkin top 6, mutta kuitenkin. Piti olla matala potentiaali. Detroitin jengi ei kyllä näytä kauhean loistavalta tässä näin. Ei kyllä tuu mieleen, että täällä olisi niin paljon kehitysaskeleita otettu. No, eipä mullakaan mikään huippujengi kyllä ole kasassa. Ekblad 92, Barkov 91, Huberdo 90, Bjukstad. Mättes on noussut 85 jo. No, täällä on Dautia nää. Tofo oli 90. Kemppe noussut yhtäkkiä 85. Häh? No joo. Minnesotassa ei varmaan mitään sen kummallisempia. Täällä on Galchenyuk nyt 91. Sergachev noussut jo 86 näin nopealla tahdilla. Nashvilles on yhä nää Suppan, Josi, Johansson. Henrik Sedin siirtynyt sinne, mutta ei kyllä muuten tuu mitään ihmeellistä mieleen. Zetterberg siirtynyt Devilsiin. Täällä on Severson noussut 88. Ei muuta ihmeellistä. Islandersissa ei oikein. Barzal 84, no joo. Ei oo mitään ihmeellistä. Näköjään Rangersista tullut vielä. Carson 94. Stone 8. No ei kai nyt tossakaan mitään niin ihmeellistä. Että tuommoista. Giroud 92. Ghostisper noussut 90. Provorov 88. Ja tää on siis vuoden 2 alussa siis jo. Täältä löytyy Määttänä 86. Ei oo kyllä noussut paljonkaan. Burnsi 3, Pavelski, Vlasic, Storton on kyllä San Josella kova jengi. Hertel noussu ihan pikkasen. Tarasenko nousee, Paraiko 88 jo nytte. No Tampala sitten onkin. Stamkos, Hedman 93, Kutseru 90, Ruahan 88. Eberle vaan laskee. No mitä sotitte sen sopimuksen sinne? Riley 91, Matthews 90, Marner 88, Nylander 86. Käri 84. Gudbranson 88 Vancouverillakin. Ne osti Johnsonin vapaista pelaajista. Joo. Ja sitten täällä näin. No Kuznetsov 89. Siihen se kai jämähti. Sitten Burakovski 86. Bowie 84. Ja sitten Winnipegillä Bufflin, Scheifele 91. Ruuba 90. Wheeler 89. Ehlers 87. Ehlers noussut yhtäkkiä noin korkealle jo. Ja Laine 85, Armia 84. Don noussut 8. No, katso taas sitten ne maalivahdit vielä. Elikkä. Winnipeg aloittaa Helebyk, Komre 85.
84. Washington aloittaa Holtby 93, Samsonov 80. Vancouver aloittaa Markström Demko 80. Tommosta Torontolla. Kattokaa, Tampalla on ihan surkeet maalivahdit. Niille ei vaan ollut varaa sainaa Bisoppia enää, ja mä olin ryöstänyt niiltä Vasilevski, niin näin kävi. Olipas ne tyhmiä. Täällä Allen Hutton 77. Jones ja Sanhosellakaan ei mikään häppöinen kakkosmaalivahti ole. Pingvinsil taas on ihan älyttömät täällä. 90 Murray, 89 Fleury. Täällä on Mason 88 Noivertti. Hammondin nossu 83. Lundqvist on ihan noinkin hyvä. Halak, Kreissi. Schneider, joku Buda ei saidannu sinne. Rinne ja kattokaa Saros on jo 85 tuolla noussut. Montoja 82. Dubnik ja Kähkönenkin noussut tänne kakkoseksi 78. Luongoraimer, mulla on Vasilevski Fukale siis kuten todettiin. Brasek, Talbot, Detroit kova. Lehtonen Niemi tasoissa. Bobrovski ja Merzlikins noussut 83 tuolta jo. Sitä ei kyllä vaan pysty ryöstämään, mä en tiedä. Mikä siinä on. Tai no, en edes jaksa yrittää. No joo, Chicagolla nähtävästi aika hyvä kakkosmaalivahti taas täällä. Wardia, Lekki, Eliotti ja McCollum. Bisoppi siirtynyt sitten Buffaloon, Leeneri kanssa. No, Buffalo näyttää kovalta. Suppan 84, Kuemper tuolla. Ja sitten täällä on Gibson 88 ja Werner tuommoista. Että semmoista. Jotenka tästä sitten vuosi kakkosen runkosarja edetään sitten ties minne, mutta tää oli kyllä tältä erää tässä. Näkemiin tältä erää ja osaa seuraavassa jaksossa sitten edetään sitten runkosarjassa ties minne, mutta aika muuten lailla niin joukkue on kyllä aika lailla valmis kehittymään tässä, että ei mun tarvi mitään paljon enää lupauksia tässä ostella. Niitähän on koko joukkue täynnä ja ei mulla mitään trade-assetsia sinällänsä ole enää, että tästä vaan lähtee sitten kakkosvuosi on aika lunkisti vetämistä, saas nähdä minne pääsee, pudotuspeleissä varmaan tavoitteet tässä, mutta en kyllä usko, että, tai no, saattaa mennä aika tiukille. Mutta muuten niin, tulevaisuudessa varmaan vaikeuksia vaan sillä palkkakaton antamien rajoitusten puitteissa pysymisessä sun muuta. Elikkä se ei siitä sen enempää, ja että jos tässä viimeisiä sanoja haluaa siitä jaella, niin tuossa tuli tommonen kommentti, että menee realistisuus. No, mä vaan sanon tässä, että olisiko kesällä kukaan voinut olettaa, että Edmonton kauppas Larssonin johonkin halliin ja sitten Montreal kauppaa Suppanin pois, vaikka GM sanoi viikko aikaisemmin, että ne ei ikinä tule kauppaa sitä tai jotain tämmöistä, niin mikäs realismi se sitten on, että kaikki on mahdollista, kuulkaas. Ja kaiken lisäksi, niin it's only game! Ja sitten se, että kaiken näköistä palautetta olisi tästä kiva saada, että eihän mä tiedä, että teenkö mä mitään täällä oikein tai väärin, jos ei vaan tuu niinku mitään palautetta sitten tämmöstä kunnollista, niinku laajamittaista. Ei semmoista vaan, että nyt sä kyllä mun mielestä teit noi tossa huonosti tai tossa hyvin, vaan niinku perusteluja sille, että miksi näin oli. Ei sillä, että jos laittaa vaan kommentti, missä ei ole mitään perustelua, niin se on yhtä kuin pelkkää trollaamista siellä. Pitää olla jotain argumentointia siinä väitteensä tukena. Sitä mä arvostan kaikista eniten. Jotenka nyt sitten loppas tää. Ja raakaversiomateriaali on taas se 3 tuntia, että siitä taas, että kuin pitkä tuli video, niin siitä en tiedä vielä, mutta tuskin siitä nyt yli tuntia tuli. Mut nyt kyllä loppas.